Tervetuloa jälleen ohjelmaan. Kauhuaiheiseen ohjelmaan. Tällä kertaa nimittäin Videosäkki viettää perjantai 13. päivää. Anteeksi, nythän on lauantai 14. päivä. Elikkä mulla on tässä tämmönen leffa, jonka nimi on Lauantai 14. päivä. Ja mä aion kuule kattoo tän. Mä en oo ikinä tätä nähnyt. Ja mä katon tän ja mä teen tästä teille arvostelun. Mutta mä veikkaan, että se on ehkä vähän riittämätön aihe yhteen ohjelmaan. Mä ajattelin, että tässä yhteydessä on ehkä hyvä sitten käsitellä myös Friday the 13th elokuvat sitten, joo! Mehän ollaan hikisissä leffanörteissä käsitelty jo nää vuonna 2017, kun se oli. Mä käsiteltiin kaikki Elm Streetit, Halloweenit ja Friday the 13th elokuvat, mutta ei kai se nyt niin syntiä ole, jos mä ne käsittelen uudestaan, koska kertauksen vuosi käydäänpä mun hyllystä löytyvät Friday the 13th julkaisut läpi paskimmasta parhaimpaan. Ensimmäisellä meinä on Markus Nispelin Paskaläjä Friday the 13th vuodelta 2009, eli remake tästä klassikosta. Ei vittu, tää on ihan persestä, mä näin tän muistaakseni elokuvissakin, ja siis niin kun, jotta niin kun mä voisin kertoa teille jotain mielenkiintoista, niin mun täytyisi muistaa tästä jotain, mutta niin kun, mä en muista tästä mitään. Se kertoo jotain siitä, että tää on äärimmäisen keskinkertainen leffa. Mulla on tässä suomalainen DVD Paramountilta, mä tiedän, että se on Blu-raylakin julkaistu, mutta niin kun, ei mua nyt kauheasti kiinnosta. Ja tuttuun nykyaikaiseen tyyliin tässä mainostetaan, että tää on Extended Cut, mutta niin kun, en mä tiedä, mitä tässä nyt olisi sitten niin kun jotain unrateteria tai jotain semmoista. Ihan täysvitun markkinointikikko ja paska. Ainoa asia, mitä mä muistan tässä, on, että tää ei oo mikään Friday the 13th -leffa. Se, että sun murhaajalla on jääkiekkomaski päässä ja matsette kädessä, niin se ei siitä tee Friday the 13th -filmiä automaattisesti. Se, että niinku Jason juoksee ja ottaa panttivangiksi ihmisiä ja tekee ansoja, niin ei vaan niinku ole. Se ei kuulu tähän sarjaan, ainakaan siihen sarjaan, mitä mä oon tottunut katsomaan. Niin. Että mä en tiedä, miksi ne on lähtenyt tämmöiseen lähestymistapaan tässä remakeissa, mutta niin, kai ne on niin kuin ajatellut, että joo, tuodaan tää vähän niin kuin nykyaikaa. Mutta niin kuin mä voin kyllä kertoa tuottaja Michael Baylle ja ohjaaja Markus Nispelille, että väärässä olitte. Täys paska leffa. Mä en edes tiedä, mitä helvettiä toi mun hyllyssä tekee, koska se on niin vitun paska. Ja sitten lähes yhtä paska leffa on Jason X, ihan oikeesti. Mä jopa joskus tykkäsin silloin, kun tää tuli vuonna 2002. Jason X, eli Jason on ulkoavaruudessa. Siihen paljon vaikutti se, että tää oli niin kuin ensimmäisiä näitä Friday the 13th -elokuvia, mitä tuotiin Suomen videomarkkinoille, ja se oli uutta ja hienoa, että uusi Jason-filmi löytyi niin kuin makuunistakin. Joo, me vuokrattiin varmaan todennäköisesti joku krapulainen päivä, kun oltiin Andersin tykönä katsomassa leffoja, ja katsottiin, ja olihan se silloin ihan hauska, mutta niin kuin nyt kun sen katsoo, mä oon viimeksi nämä kaikki katsonut, ne kaikki sitä hikisiä leffanörttejä varten, eli vuonna 2017. Mutta niin kun, sen mä muistan, että tää oli ihan vitun paska, ihan vitun low budget -filmi. Niin kun siis tulee ihan niin kun se on New Image PM Entertainmentin halvimmat paskat mieleen. Niin kun, mä en tiedä mikä tämän budjetti on, mutta se ei ole voinut olla kauheasti. Ja siis tässä oli ihan vitun paskoja CGI-efektejä. Niin kun Babylon 5 näyttää ihan vitun hyvälle verrattuna tähän. Ja Babylon 5 näyttää tosi paskalle. Sitten siinä oli se typerä, niin kuin se oli sellainen Crystal Lake niin kuin holokannella, ja Jason menee sinne, ja sitten on ihan hämillään, kun se on niin kuin hologrammi, ja sitten siinä oli se monsteri, CGI-monsteri, niin kuin, siis tämä on ihan vitun paska. Siinä oli se yksi ihan mieleenpainuva tappo, kun se yhden muija pistetään sinne siihen niin kuin nestimäiseen typpeen, ja se naama jäätyy, ja sitten Jason lyö sen siihen pöytään, että se menee niin kuin rikki, mutta se taitaa olla about ainoa mielenkiintoinen kohtaus tässä. Ja mä en todellakaan pidä mielenkiintoisen kohtauksena sitä, missä lopussa tämä muuttuu Cyber Jasoniksi kyllä, että niin kuin hohoja. Ja siis mä oon henkilö, joka yleensä kyllä niin kuin tykkää avaruusjutuista, mutta niin kuin maybe I'm just too fucking old for this shit. Mutta sitten tuli Friday the 13th, Jason Goes to Hell. Anteeksi, niin joo, siis tekijänoikeussyistä ne ei voinut sanoa Friday the 13th tätä, vaan niin kuin, niillä oli vain oikeudet käyttää tätä hahmoa. Ja sitten sen takia tämän nimi on Jason Goes to Hell. Tässä on niin kuin, tuodaan niin kuin, uusi tarinan taso tähän, eli Jason on semmoinen hidden tyylinen olio, mikä on semmoinen mato, mikä siirtyy ihmisestä toiseen. Niin kuin, miksi? Miksi?
tässä on yksi tuottajista on Sean S. Cunningham, mikä on se alkuperäisen elokuvan ohjaaja. Miksi se on mennyt tähän? Mutta se toinen hyvä puoli on ehdottomasti verisyys, koska tämä oli ensimmäinen Jason Friday the 13, mikä niin kuin rakennettiin alusta lähtien, niin kuin siis tähän, että tämä julkaistaan unrated. Joten tämä oli siihen asti kevyesti verisen kyllä. Että, ja siis tässä tapahtuu aika paljon kyllä. Tässä taitaa olla korkein body countikin kyllä. Että niin kuin, siinä mielessä on ihan katsottava filmi, mutta siis se, mä en vaan pysty sulattamaan tätä hidden hommaa tässä, että niin kuin, ei sitä ei jaksa kukaan kyllä, mä en tiedä. Siis kertokaa mitä te olette mieltä, mutta niin mä en tykkää. Ja tällä DVD:llä on unrated-versio mukana, sitä ei Blu-ray-versiossa, ja mä en niin kuin näkisi mitään järkeä katsoa kyllä R-rated-versio, koska niin kuin, se on sikana leikattu ja poistettu veriset kohtaukset, mutta niin kuin, ei, hieno kansikin tässä on, ei siinä mitään, joo. Ja sitten mennään edelleen New Line Cinema-filmissä, eli Ronnie Yu ohjasi tämän tämmöisen elokuvan nimeltä Freddy vastaan Jason, ja se tuli vuonna 2003, eli heti Jason X:n jälkeen. Eli ne varmaan vähän testasi tuolla Jason X:llä, että mitenkä Jason Voorhees myy, ennen kuin niin satsaa sitten tähän Freddy vastaan Jasoniin, jotenkin sillain se meni. Tämä on selvästi jo ihan eri maailmasta. Tämä ei mun mielestä muistuta ollenkaan niin kuin mitään aikaisempaa Friday the 13-filmiä, saatika sitten Freddy Krueger-filmiä. Tietysti se voi olla ihan hyvä asia, mutta niin kuin, mä oon ehkä vähän siinä mielessä konservatiivinen, että en mä halua, että Freddy Krueger vetää jotain karatepotkuja. Ja mä en halua sitäkään, että niin kuin Jason on muka peloissaan vettä. Niin kuin, mistä lähtien se on pelännyt vettä? Niin kuin, ei mistään lähtien. Eli juoni tässä on se, että Freddy Krueger haluaa käyttää Jasonia hyväkseen, jotta lapset taas pelkäisivät häntä ja hän pystyisi taas palaamaan maan pinnalle, koska hän elää pelosta. Jotenkin tällainen se meni juoni. Jotenkin, niin kuin, en mä tiedä, jos mä olisin ollut nuorempi, kun tämä on tullut. Jos tämä olisi tullut heti silloin, niin kuin, kun se alun perin piti tulla, niin kuin, ihan silloin niin kuin 90-luvun alkupäässä tai puolessa välissä, niin tämä olisi saattanut tosi kova juttu. Mutta niin kuin, huolimatta niin kuin, ihan hyvästä visuaalisuudestaan, niin Freddy vastaan Jason ei mun mielestä ollut kauhean kova. Kauhean kova filmi kyllä niin kuin, siitä huolimatta. Ja tässä on paljon verta kyllä. Ja se on ihan hieno se loppukähy, mutta niin kuin jotenkin mä olisin toivonut jotain enemmän. Niin kuin siis, ja mulla on tässä suomalainen DVD, tässä on kahden levyn versio, tässä on sikana extra ja kaikkea. Ja I suppose niin kuin tää kannattaa hommata, jos tykkää tästä. Ja kansikin on ihan hieno ja sillain, mutta niin kuin, mä en voi kehua näitä filmejä. Sitten me siirrytään alkuperäiseen Paramount-sarjaan ja mulla on tässä suomalainen Blu-ray tai Nordic Blu-ray tästä Friday the 13th part 2. Hyvä julkaisu, mutta ei kauhean hyvä filmi. Ja tää on filmi, joka kärsi niin kun erittäin paljon noista MPAA:n sensuroinnista. Eli siis jokaista tappokohtausta tässä on leikattu ja sen kyllä huomaa. Ja tässä filmissä ei oikein ole mitään. Vähän niin kuin siis nopea cash in siihen ensimmäiseen. Tää on tehty nopeasti. Niin on kyllä noin varmaan muukin tulossa olevat filmit, mutta niin kuin kuitenkin, että niin kuin, ei kauhean innovatiivinen filmi missään nimessä ja ei todellakaan mun suosikkeja sarjasta milleen. Ja suoraan jatketaan tästä Friday the 13th part 3, eli Paramountin tuottamaan jatko-osaan, ja jälleen kerran tämän on ohjannut Steve Miner, kuten edellisenkin osan. Ja sama meno jatkuu, tässä Jason löytää jääkiekkomaskin. Tää on vähän parempi filmi kuin toi kakkonen. Jo ihan senkin takia, että tässä verisiä kohtauksia on säästynyt paljon enemmän filmille kuin tuossa edellisessä. En tiedä miksi. Mutta tässä on ihan näyttäviä murhakohtauksia. Ihan hyviä semmosia. Siis on tätäkin leikattu, mutta niin kun tää musta tuntuu paljon menevämmälle kuin se kakkososa. Ja tosiaan se on, että Jason saa ikonisen jääkiekkomaskin tässä. Ja oliks tässä taisi olla se, kun ne tappelee lopussa moottorisahalla. Kyllä, Frank Mancuso Jr. tuli tuottamaan näitä. Oliko se edellistä vielä tuottanut, mutta niin kuin se oli ilmeisesti aika innostunut sitten tästä 3D-efektistä. Ja tämähän on siis
Tämä on Friday the 13th part 3 ja 3D. Mutta tässä suomalaisella Blu-raylla ei ollut tätä 3D-versioa mukana, mikä ymmärtääkseni löytyy Jenkki-versiosta, mutta se on semmoinen punaviherlasi-versio, että eihän semmoista pysty katsoa. Mutta niin kuin, olisi kyllä kiva, tai siis en mä tiedä, jos mä puhun paskaa, niin korjakkaa tuolla kommenteissa. Mutta olisi kyllä tosi kiva nähdä sillain niin kuin kunnollisella 3D-nä niin kuin tämä tämmöinen originaali Friday the 13th osa 3. Ja sitten hypätäänkin viidenteen osaan, eli Friday the 13th part 5, A New Beginning. Mä valitsin tämän sen takia tähän, että tää ei ole missään nimessä kauhean hyvä leffa, mutta niin kun, tää on siinä mielessä tosi sleazy. Tää on varmaan näistä sleazein Friday the 13th elokuvia. Sleazillä mä tarkoitan sitä, että tässä on kaikkea huumeiden käyttöä, tässä on parittajia, tässä on erittäin paljon naisalastomuutta. Ja niin kuin siis yleisesti tämmöinen nihkeä tunnelma. Ja tässä on ehkä hauskin alkukohtaus. Tai siinä on se pulskapoika, mikä on tosi ärsyttävä. Ja sitten se saa heti kirveestä. Mutta se, mikä taas varmaan parempikin, jos tätä ei olisi taas MPAA:n toimesta sensuroitu paljon. Ja muutenkin se, että niin kuin jos tässä ei taas olisi tätä typerää, että tässähän ei ole Jasonia ollenkaan, vaan tässä on taas tämmöinen niin kuin doppelgängeri. Eli mikä tavallaan niin kuin toi Jason Goes to Hellin juoni niin vähän selittää sitä, että miksi tää toinen äijä oli samanlainen tappaja, mutta niin kuin, ei teidän tarvi keksiä mitään tommosta. Ja muuten helvetin tylsä kansi tässä DVD:ssä. Niin kuin mikä vika tässä? Tää on ihan vitusti siistimpi tää alkuperäinen. Miksi ne ei voinut käyttää tuota alkuperäistä julistetaidetta? Sitä mä en kyllä millään ymmärrä. Mutta joo, ihan hyvä filmi. Tosi korkea body countti. Ja nyt me aletaan, tähän asti kaikki on ollut kyllä mun mielestä alle 3 tähteä, mutta tälle mä antaisin jo 3 tähteä kyllä. Ja siis niin kuin remakeille mä en antaisi yhtään tähteä. Tai no jos antaisin, niin puoli ehkä korkeintaan. Mutta nyt aletaan olla sellainen 3 tähdessä, että niin kuin, näitähän voi jo niin kuin ihmisille suositella, kyllä. Sitten Jason Goes to Manhattan. Nyt aletaan olla jo tässä mun nostalgiavaiheessa. Eli Jason menee Manhattanille. Tosin tää nimi on kyllä ihan kusetusta. Se on niin kuin Manhattanilla viimeisen 10 minuuttia. Siinäkin se on, niin kuin, niillä on varmaan yksi päivä ollut Times Squarella. Ja muutenhan se on kuvattu jossain Torontossa vai missä se New York. Että se on kyllä täyttä paskaa. Koska mun mielestä on sika hyvä premissi siinä, että Jason lähtee niin kuin metsistä sitten niin kuin suurkaupunkiin. Valitettavasti filmin tekijöillä ei ole ollut tarpeeksi budjettia toteuttaa tätä kunnolla ja näin. Mutta niin kuin, tää on mulle semmonen, siis ton 7-osan ohella, nää oli semmosia Friday the 13th filmejä, mitä mä näin niin kuin pienenä ehkä useimmiten, koska nää tuli Filmnetiltä. Ja ne oli tietysti meillä nauhoitettuna. Kaikilla oli kopio siitä, että pystyi katsomaan Jasonia, koska siis näitähän ei julkaistu. Toi VHS, mikä mulla oli tossa, niin sehän oli tota hollantilainen VHS. Mä en tiedä, mistä mä sen sain, mutta niin kun, anyway. Niin niitä ei julkaistu ollenkaan Suomessa videolla, kuin vasta sitten DVD-aikaan. Että niin kun, mä en tiedä miksi, no siis sen takia tietysti, että Suomessa oli tosi tiukka sensuuri, mutta niin kun myös varmaan sen takia, että ihan varmasti joku Friday the 13th part, no Jason Takes Manhattan, ihan varmasti leikkauksien jälkeen pystytte Suomessa julkaiseen siihen aikaan, koska sitä on tullut 89. Varmasti olisi mennyt läpi. Mutta mä veikkaan, että se on vaan niin kuin maahantuoja ajatellut, että niin kuin eihän kukaan Suomessa tiedä tätä sarjaa, niin ei ole sitten kaupallisesti katsottu niin kuin järkeväksi tuoda sitten tätä Suomeen. Että sittenhän jäi, Jason-fanit jäivät nuolemaan näppejä sitten valitettavasti. Ja sitten pidot paranee, Friday the 13th part 7, The New Blood. Kyllä, tää on tää telepaattinen muija, mikä on, tulee sitten Jasonia vastaan. Ja sen takia mä oon nostanut tän täällä listalla kohtalaisen korkealle, koska tässä on keksitty vähän jotain uutta siihen tarinaan. Mutta se, mikä tässä on helvetin huonoa, että siis tämähän on aivan legendaarinen, kuinka paljon tätä sensuroitiin tosiaan Jenkeissä. Ja sitä ei ole ikinä julkaistu sitä leikkaamatonta versioa. Että 3 minuuttia sitä on typistetty. Ja se on kyllä tosi sääli, että sitä ei ole ikinä restauroitu sitten. Mä en tiedä, onko se edes mahdollista. Mutta niin kun, tää ehdottomasti kaipaas kyllä niin kun kunnianosoituksesi ohjaajalle, jo edesmenneelle John Carl Pichlerille. Niin pitäisi julkaista kyllä ehdottomasti tästä leikkaamaton versio. Ja sitten ehkä mun niin kuin tämmönen nostalgisin Jason, tää on varmaan ensimmäinen Friday the 13th, mitä mä näin, eli Friday the 13th part
6, Jason Lives. Ja tämä on niinku siinä mielessä erilainen, että tässä on tämä on vähän tehty komedialliseksi kyllä, että noin muut ei niinkään ole kauhean komediallisia, ainakaan nämä Paramountin sarjat, mutta vuonna 1986 niin kuitenkin tuli tämmöinen hassuttelu Jasoni. Ei tämä nyt ihan suora komedia ole, mutta niinku selvästi tämä on niinku semmoinen kieliposkella tehty, ja tässä on hauskoja tappoja ja hauskoja vitsejä niin kuin muutenkin kyllä. Ehkä se on siinä ja siinä, nyt kun kattelee, niin siinä pari kertaa rikotaan neljäs seinä, eli siis niin kuin joku hahmo puhuu suoraan katsomoon, niin se on vähän siinä ja siinä, että onko se hyvä vai huonoa, mutta menkö vähän fiiliksestä riippuen menee läpi tai ei, mutta mä nostin tämän aika korkealle listalla, koska tällä on iso nostalginen merkitys kyllä, ja tietysti tässä on myös aivan mahtava Alice Cooperin soundtrack, ja se on Man Behind the Mask, mikä tässä soi, ja se on niinku tosi ikoninen MTV-sukupolve, MTV-aikakauden tuote, kyllä. Toiseksi viimeisenä listalla meillä on aito alkuperäinen perjantai 13. päivä. Meikäläisillä on tässä ruotsinkielinen versio Fredange den 13. ja perjantai 13. Suomi Blu-ray, kyllä. Filmi, joka ei varmaan esittelyä kaipaa, että uraa uurtava slasher-klassikko, mutta ei tämä nyt ehkä välttämättä niin, siis niin kuin mikään näistä Jason-elokuvista ihan oikeasti niin kuin ei ole hirveästi enempää kuin 3 tähteä. Tässähän on kyseessä leikkaamaton unrated-versio tämä, mikä on sitten levitetty Eurooppaan ja Pohjoismaihin muun muassa. Eli tässä on nämä muutama viriset kohtaukset lisää sitten. Ja tämä ruotsi versio on muuten ihan sikana leikattu, mutta tässä on pirun hienot molokannet kyllä, että kyllähän tässä mies viihtyy, kun aitoja alkuperäisiä Warner Home-videon molokansia hypelöi. Joo. Ja hieno kansi, mä tykkään tässä, että mun mielestä tässä on tämmöistä videoväkivalta-meininkiä. Tulee heti semmoinen kielletyn hedelmän maku, kun tätä makustelee tässä käsissä ja tekee mieli heti katsoa. Sitten viimeisenä tästä klassisesta Paramount-sarjasta mielestäni mä nostan nyt tähän niin kuin oikean valinnan. Eli Friday the 13th, The Final Chapter, eli osa 4. Eli alun perin tää piti olla niin kuin viimeinen osa, ja ohjaajaksi valittiin Joseph Zito sitten tähän, ja Tom Savini palasi tähän osaan sitten, vielä viimeiseen osaan sitten, että hän halusi pistää Jasonin hautaan for good. Ja tää on yllättävän verinen filmi, ottaen huomioon, että tää on päässyt kuitenkin R-rated-seulasta läpi. Tässä on niin kuin tosi rujoja kohtauksia, ja tässä on myös nuori Crispin Glover, mikä heittää dance moveja, ja sitten tässä on myös Corey Feldman, mikä näyttelee tätä Tommy Jarvisia, eli siis tämmöistä maskeerauksesta kiinnostunutta pikkupoikaa, ja se on oikeasti, siis tässä on oikeasti ihan aitoja hahmoja tässä filmissä, ja tässä on aitoa tunnelmaa, ja tässä on, niin kuin sanoin, niin tosi hyvät tapot, ja loppukohtaus kyllä hakee vertaistaan, että siinä on kyllä antaumuksella vedetty sitten Jasoni hautaan, vaikka siellä ei siellä kauheasti kauaa pysynyt sitten, mutta kuitenkin ainakin yrittivät. Ja tästähän kans tosiaan on leikattu jonkun verran pois, eli, ja tästäkin löytyy muistaakseni poistetut kohtaukset, mutta toisaalta paljon paremmalla laadulla, esimerkiksi YouTubesta löytyy se reel, missä ne on ne poistetut kohtaukset. Ja se on kyllä niinku tosi harmi, että kun tää on julkaistu monta kertaa boksilla nää, mullahan ei oo mitään boksia, että mulla on nää tosiaan yksittäisjulkaisuna, mutta niinku harmi, että vaikka tästä on boksia julkaistu tästä Friday the 13th, niin ei oo ikinä löydetty näitä unrated-pätkiä sitten mukaan. Siis voi olla, että ne on olemassa, voi olla, että ne on täysin hukkunut. Kumpikin on todennäköistä, mutta toisaalta vaikka ne olisi olemassa, niin se vaatisi myös niin kuin Paramount-yhtiöltä niin kuin ihan oikeasti tahtoa tehdä se, koska niin kuin, kun sä alat niin kuin filmiä leikkaamaan uudestaan ja niin kuin Blu-ray UHD-versio varten, niin siinä on kaikkea asioita, sinun täytyy mennä uudestaan leikkauspöydälle, pitää muuttaa äänimiksiä siinä ja varmaankin kysyä niin kuin myös niin kuin ohjaajalta riippuen sopparista, että onko ohjaajalla Final Cut, niin varmaan se vaatii sen ohjaajankin läsnäoloa ja tämmöistä, että ei se nyt ihan helppoa siitä vaan alkaa vanhoja filmejä muuttelee, mutta niin kuin, kyllä, jos joku kysyy multa, että niin kuin, hei Ville, kerro, kun sä oot kattelut Friday the 13th filmejä, että niin kuin, mikä mun kannattaisi katsoa, niin mä sanoin, että katso Friday the 13th, The Final Chapter, tämä ei ole niin komediallinen kuin osa 6. Ja tää ei oo niin kuin mihinkään avaruuteen tai mitään crazyä Freddy vastaan Jason juttua, vaan niin kuin, tää on niin kuin just semmonen oppikirjaesimerkki siitä, mitä on ylipäänsä Friday the 13th leffa.
Joten niin kuin, tätä mä suosittelisin satunnaiselle Friday the 13th katsojalle, että niin kuin, Josef Cito, vittu Roos ja vittu Tom Savinin, woohoo! Siinä on mestariteos. Mutta kaikesta tässä hehkutuksesta huolimatta, niin en mä nyt tälle varmaan antaiskaan. Tällekään kyllä. Ehkä mä voisin 3,5 tähteä antaa sitten, että niin kuin, ei tää nyt ole. Tämäkään ei ole mikään niin kuin, elokuvataiteen kuulematon klassikko kyllä, mutta joo. Mutta nyt sitten hetki, jota te olette odottaneet, ui, normaalisti pistäisin tähän supersäkki alkuteksti tai logovälin tähän, mutta niin kuin nyt, koska tää, mä näytin tän jo, tää ei voi olla supersäkissä, ja tätä mä en oo nähnyt, mä en tiedä kuinka hyvä se on. Mutta nyt mä menen kattoon tän ja annan teille sitten rehellisen arvioni tästä. Nyt se on katsottu. Filmi lauantai 14. päivä, eli Saturday the 14th. Elokuva, jonka on ohjannut Howard R. Cohen vuonna 1981. Ja tässä mulla on Casinovideon julkaisu. Eli Casinovideon tuntee kaikki. Se on julkaissut tämmösiä samalla kansileiskalla tämmöisellä tumman puhuvalla kansileiskalla montakin filmiä, muun muassa Lucio Fulcin Conquesti ja kuvaaja Pakene, Ruggero Deodaton Katja Run ja mitäs muuta. No kaikennäköistä tämmöistä sekundaa. Ja tässäkin on pistetty ikärajaksi K18, mikä oli tosiaan Casinovideolla aika yleinen ikäraja. Tää on ehkä vähän harvinaisempi Casinovideon julkaisu, ainakaan mulle ei ole kauhean tuttu tämä filmi. Eli tosiaan semmoinen perhe muuttaa sen kirottuun taloon, missä on ennen asunut semmoinen vampyyripariskunta sitten. Ja tosiaan se poika avaa sen kirja ja sitten kaiken näköisiä monstereita tulee. Mulle tuli vähän mieleen tää Fred Deckerin leffa, eli The Monster Squad. Eli siitä sen tuli mieleen, koska tässä leffassa, ja tässä on samaa se, että tässä on tämmöiset Universal Classic Monsterit on sitten ruudulla. Esimerkiksi tässä oli kans tää Creature from the Black Lagoon, sitten oli ihmissusi, sitten on Dracula ja mä en tiedä, ei, tässä ei ollut muumio, mutta tässä on muumio. No, mutta siis siinä on se ero kuitenkin, se iso merkittävä ero, että tää on hyvä. Ja tää oli vitun paska, saatana! Tää oli ihan vitun perseestä tää saatana lauantai 14. päivä. Kauhukomedia, joka ei naurata, ei sitten niinku pätkääkään. Tässä ei ole mitään mielenkiintoisia kohtauksia. No okei, yksi hyvä kohtaus siinä oli, kun sillä oli tappajahai niinku siellä kylpyammeessa, mutta sit se ei ollutkaan tappajahai, vaan se olikin tää Creature from the Black Lagoon, mutta se oli ehkä jossain määrin nokkela, kun se näkyi se evä sieltä sitten, ja se tyttö pelästyi sitä. Kesto oli vaan 79 minuuttia tällä leffalla, ja se onkin oikeastaan ainoa positiivinen asia. Tosiaan, että mä tykkään kauhukomedioista kyllä, mutta siis mun mielestä hyvä kauhuelokuva on semmonen, mikä on oikeesti jollain tavalla nokkela, kutkuttava tai hauska. Tämä ei ollut mitään niistä, tää oli vaan niinku, siis vaikka tää oli lyhyt filmi, niin tää oli silti helvetin pitkäveteinen ja paska. Ja oikeastaan mä oon nyt jo puhunut tästä ihan tarpeeksi, että se oli semmonen lauantai 14. päivä, eikä mun varmasti enää ikinä tarvi katsoa tätä enää uudestaan, koska voi vittu. Ihan oikeesti, niinku perkin. Ja siis ei mulla oikeestaan niinku, siis mä en keksi tästä mitään sanottavaa, niinku mitään mihinkä tarttua. Tästä mä keksin paljonkin sanottavaa, tästä en tosiaan, että niinku ihan hyvä idea, mutta nää tekijät on kyllä täysin niinku missannut tämän pointin kyllä. Tai siis ylipäänsä pointin, siis siitä, että niinku, hei tee muuten niinku, hei vittu, hei guys, pitäisikö meidän tehdä hyvä elokuva? Niin. Sen ne on missannut täysin. Tee itsellesi palvelus, älä katso lauantai 14. päivää. Mä antaisin tälle yhden tähden, 1,5 korkeintaan. Että niin kun en voi missään nimessä suositella. Casinovideo kompletisteille tää varmaan on pakkohankinta. Ja muutenkin tää kansi on ihan hieno, mä tykkään tästä. Tää on tämmönen niin kun hyvin piirretty ja tunnelmaikas 80-luvun taulu. Ja mä en tiedä tässä, miksi tää on lauantai 14. päivä. Tää ei todellakaan viittaa mitenkään niin kun perjantai 13. päivä elokuva. Ja kenties ehkä ihan hyvä niin. Jes. Semmosia hei tällä kertaa. Kiitoksia, että olette katsoneet tämänkin videon. Ja meikä palaa sitten ensi viikolla taas
uusiin videoihin. Ja todellakin, niin kun, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin kannattaa se tilata. Painaa sitä tilaa-nappia, painaa sitä myös sitä hälytykset-nappia, koska se on tapa, jolla voit osoittaa supportin meikäläisen videoita kohtaan. Ja yes. Nonni, mä pistän naamarin päähän ja menen jatkamaan lisää murhia, koska tämän takia lauantai 14. päivä siitä tulee myös kohtalokas päivä.